korvessa kuke lapsoseni, ihana enkeli, rakkauden tuo, niin pitkä on matka, ei kotiana. Maa korvessa kuke lapsoseni, maa korvessa kuke lapsoseni. Epärauhallisuus. Tuvanen, sinulla lämmin sydän, rakkaan vapparin, jolla on lämmin sydän, Tampereen sielu. Sinulla on järjestä lähettä, jolla on lämmin sielu. Mä oon korvessa kuukautta lapsen tien, on rakkaan tietoa. Epärauhallisuus. Sinulla on jännä sävelen tarpeen. Mikko Alpon kautta on minä. Lämmin sydän. Olet sydän ystävämme, ystävänsä lapsien, pidä meitä hyvänä. Epärauhallisuus, nähdä joskus, sävelet.